Mihin tässä kun menee? Mistä tulee? Paskat 3 tähden jallu ADOD viihtyy salunassa kunnes näkee hallu eikä tiedä mitä saa kun vetää minigrippei hatusta. Mutta mulla on kapula yhtä salettiin kun krapula motherfucking kirkkonummirata ekskursionistin otan sen mikä ei oo mun niinku perussionisti. Bitch mun vaan se koukku tiputtaa mut se ei oo vitsi vauhtiranteis määrätään niin niinku perussionistil paukuttaa kun rumpali. Pöllin daami se on tunturi kun hurrit pistää kungfuksi nää muut juntit on pumpuli. Väittää nistiks humpuki kun ryppä menee liksan silmä kova nokka tukos piirrä kyykä veteen viiva vannomatta paras. Mä poltan rambokassa hasat ja haluun varuuden areena nähdä katu hurreista radalla kun pektopa. Siellä miss hasa vielä palaa ADOD hektola 02400 Siellä kuuluu. Katollaan rotta. Se on MC Rambo sulta kaikki kamat vie. Jäänyt vähän jälkeen kun mä oon vähän lamas vielä. Aivan sama mitä tämä hurri sitten jahdaa. Äiti huutaa eteisestä nyt on aika pakkaa. Haista kapa vettiin löyki peni takana. Nyt on kasvanut isoksi joka kulman kakara. Vaik ne poltti pelti ja rösti minkä kerki. Jos kuuluu joku sydämen niin kuuluu kerran. Huutaa kirkkonummi mun on pakko nostaa hattu. Sen tiedä mihin astuu niin sen jälkeen kyllä sattuu. Eihän ketään tätä huolis jos sanoisin saman ruotsis. Ketä mun puolis jos vedettäis tää puoliks. Liikaa kysymyksiä pistä äidin huutaa lopeta. Kyl se väli lahistaa kun jengi on niin nopeita. Nybly lämpätään eli poltan kahteri hasa. Se on kirkkonummi 02400 T3 tälle toimistolle tällaisen hippaus. Älä vitkaa, mä tuoppa radiaa. Juu, tänne pesseli. Tää Google Rito RP admin. Me servulle. No ammut vaan pulkkiksi siihen päivänä. Lähellä siellä. Kauna. Ei, mutta ota ammu vähän päivänä. Ammu mun päivänä. Eikö se jäänyt sen kaulaan? Ei silloin huoletta. Sä et tiedä mitä kun alkaa vilkkumaan maijaa. Kun aika alkaa tapahtuu Rest in peace knife jengit huutaa toril norjaks ja eestiks freestyle jos et keksi mistä saada. Ja halut poistuu halvalla ADOD työntää valkoista kun mamu hoitoo alalla. Savut hoipuu samalla, kammut toipuu radalla. Ei oo takas paluta, niin ei me mitään salailla. Oikealla alalla mä juon paljon kaljaa koolla. Joskus tuleva H-hetki, niin kuin kaija koolla. Ammu se. Reskinen hakkas valta ja äidin.